Se on Tapio T. Terve moro hei. Hyvää marraskuun 9. päivää. Tänään mä lähden ajamaan Ralehkilla ja kerään vähän lisää testikilsoja. Tarkoituksena ajaa 30 kilometrin lenkki ja käydä kahvilla samalla. Tervetuloa kyytiin. Tätä pientä mäennyppylää tässä kehätien tuntumassa ei kehtaa vielä edes ylämäeksi sanoa. Mielipiteeni näistä uusista vaihteista varmaan tiedättekin. Valkkasin tämän reitin tarkoituksena, kun tuosta lähtee tonne itään päin. Siellä on mukava nyppylä. Monta kertaa kiivetty jopa Sinkulalla. Kyllä tää haluaa kokemuksia kuitenkin kerätä. Vähän joka tutusta paikasta. Mitä uudet asetukset tutuissa paikoissa tuntuvat. Nousukulma ei ole vallan jyrkkä. Mutta tämä on sellaista pitkää ja loivaa. On tässäkin tuo 3428 kovin erilaisen tuntuinen siihen edelliseen verrattuna. Kyllä mulla on semmonen tunne, että joskus ehkä pitää sitä vielä keveämpää pakkaa kokeilla. Kerran kun vaihtoehdoissa löytyy. Katsotaanpa tässä tuo kadenssi. Alkaa nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kammenkierrosta per 5 sekuntia. Edelleen 84 per minuutti. Ei tämäkään kyllä paha välitys ole. Aika hyvä jopa. Tulee mieleen Vuosaari-juoksuihin osallistumiset 10 ja 8 vuoden takkaa. Jossakin tuossa 20 metriä selkäni takana oli juomapiste. 2 kertaa 10 kilsaa vissiin juostiin. Tokalla kierroksella siinä pisteessä vähän hajotti. Taisin pistää kävellen. Joku siinä ongella istuskeli kanaalin rannalla. 24 kilsaa napsahtaa juuri mittariin ja kampela on tässä ja se on auki. Sinne siis kahvin juomille. Mukava tiirailla vähän merelle päin. Marraskuun puoltaväliä lähestyttäessä. Mä sain tehtävän. Nyt on kello vähän yli 12. Mun pitäisi olla 2 tunnin päästä Pirkkolassa hoitamassa eräs asia. Se on tämän pyöräilyvlogi-episodin kannalta mitätön asia, mitä mä siellä teen. Mutta sehän tarkoittaa sitä, että tässä saisin nyt semmoisen melkein 2 tuntia vielä viettää pyörän selässä, mikä on hyvä asia. Koska testikilometrejähän mä tarvin ja ilma on hyvä. Niin ei pidä sanoa ei kiitos lisäkilometreille. Siellä joku painelee gravelivehkeellä rantaviivaa pitkin. Samaan suuntaan minäkin lähden. Paljon oli pyöräilijöitä liikenteessä tuolla Kampela-kahvilan suunnilla lauantaita viettämässä. Minä muiden mukana.
nyt juuri parhaillaan äskettäin nautitut mehut, kahvit ja rahkapullat antaa semmoista flow-potkua. On niin maistuvaa gravelibaanaa. Kyllä se vaan on niin ajonautintoa, kun on jalat lämpimänä. Polkee vaan eteenpäin. Ripusta aivosi narikkaan ja aja. Varmaan 50 kohta täynnä. Sehän on jo 204 osa, 408 osa ja näin päin pois. Viimeinkin on saavuttu Pirkkolaan ja huippusalainen tehtävä odottaa minua. Alkaa olemaan eka varsinainen pitempi testilenkki Ralehkilla nyt takana ja mitäs fiiliksiä, kootaan tähän loppuun niitä. Vanha totuus pitää paikkansa, kun on hommannut uuden pyörän tai rakennuttanut vanhaan pyörän runkoon tämmösen pränikän kilipurin. Kannattaa ajella testiajoja, testata mikä toimii mikä ei. Toisekseen Claris-vivut vaihteiden vaihdossa on pikkuhiljaa tulleet tutuiksi ja homma automatisoitunut. Ei tarvitse muuta kuin tuosta naksutella ja jaloilla tunnustella, että mikä sieltä on mukava vaihdekombinaatio kullakin hetkellä. Hyvä ystäväni, nyt on tullut aika kiittää sinua siitä, että tämän pyöräilyaiheisen videon tekele sinä oot kahtonut. Tottele iloa ja rauhaa sun päivää, se takkuu varmasti me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Mitä tahansa mielen päällä, niin jatketaan tarinointia tuossa kommenttiosion puolella. Pyöräilystä taikka aiheen vierestä. Seuraavan kertaan. Heippa!